Pauliina Keltanen Kolosen maahantuonnista, moikka. Mä tulen esittelemään teille tämän meidän supersuositun hyaluroniinisarjan. Meidän tähän perheeseen kuuluu 4 tuotetta. Eli meillä kuuluu aivan ihana kangasmaski, mitä itse käytän 2 kertaa kuukaudessa. Se levitetään sitten kasvoille ja annetaan sen olla semmoisen 15-20 minuuttia. Ja se syvä kosteuttaa sun ihon. Mutta meidän supertuotteena löytyy tämä silmänympärysgeeli. Ja katsokaapa tuotekokoja, lähdetäänpä tästä liikenteeseen, eli kaikki on hyvin isoja, 50 millisiä. Ja meidän silmänympärysgeeleissä sisältää peptidejä. No mitä ne peptidit sitten on? Ne on oikeastaan tämmöisiä niin kuin pieniä proteiinihiukkasia. Ja tämä silmänympärys, ihohan on hyvin herkkä ja hyvin ohut. Ja uskotaan, että se poistaa tehokkaasti tätä tummentumia sieltä silmänympärysihosta. Ja kannattaa ihan päivittäin käyttää ja kevyesti sitten tälleen taputellessa vaan tuohon herkälle iholle. Ja sitten on seuraava ihana tuote, on tämä hyaluroniserumi. Ja tämä on myös semmoinen tuote, että itse olen hurahtanut täysin, käytän lähestulkoon päivittäin. Tuote on geelimäinen, voin itse asiassa vähän näyttääkin, niin kuin tämä silmänympärysgeelikin. Levittyy hirmu helposti. Sopii meikin aluskäyttöön ihanasti. Ja se, mikä näissä meidän hyaluronisarjan tuotteissa on erikoista, että meillä on näissä 4 erikokoista molekyyliä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun on 4 eri kokoista, niin ne imeytyy tuonne oikein syvälle pintakerroksiin tehokkaasti syväkosteuttaen sen ihon. Eli silmänympärysgeeli, seerumi, on samankokoisia 50 millisiä. Hinta tällä silmänympärysgeelillä on 55 €, seerumilla on 53 €. No nyt tulee sitten tämä viimeinen tuotesarjaan kuuluva tuote, on sitten tämä meidän hyaluronivoide. Ja seerumin päällehän kannattaa aina laittaa se voide lukitsemaan ne hyvät hiukkaset sieltä ihanasta seerumista. Se mitä meidän voiteessa on, siinä on hirmu tärkeät vitamiinit, avokadoöljy, kalsiumi ja sen aminohapot. Eli hyvin tärkeitä hiukkasia ja tuotteaineita löytyy täältäkin. Ja ei muuta kuin kuulkaa nyt kokeilemaan tätä ihanaa hyaluronisarjaa. Voiteen hinta on 47 €. Hei hei!